koira kalastaa. Mikäs sieltä on tulossa? What is this? Hauki. Oho, oho. Furi jo otti, mutta nytpä minä laitan perukki. No eipä se olisi pääsy siimaa asti, kato, kun jää tuosta huulesta kiinni. Siellä on taas potilas tulossa. Ei tämä kovin iso ole, tämä on joku haavelirppu. No on se isompi kuin äsken. Isompi kuin äsken. Ihan on kasakkeni. Ei tämä nyt iso ole, mutta semmonen pari 2,5 kilon korkeutta, mutta sinne vaan uimaan. Sieltähän tullut ihan paasti ahveni. Siitä otetaan kunnon paasti ahveni. Apporreko sieltä tullut? No apporrehan sieltä tullut. Eipä ole tuoskaan pahan kokoinen paasinkala, katoppa. Furio otti. Tuommoisen hoppes. Kato, että ei se niin iso tee olekaan. No, porrehan sillä tuo. Isompi, vielä on isompi. Oh. Oho, irtos. Oho! No, sepä lipsasti sitten käsistä. Tämä oli isompi kuin äsken. Huutta heittoa vaan. Siinähän on haaki tuossa vishunterissa. Vishunteri otti pikku lirppu. Oho. Tullaan muuten. Venepiliikillä, eli mulla on tässä sama kuin talavella, eli pikkunen mikadoshaira ja alla on 3 haara koukku. Sieltä apporre tullut. Oi. Kahtokka. Pa komia möllykkä tuossa. Kyllä on komia möllykkä. Sieltä tuossa. Pohjan kerkesin laskin. Siitä ruvetaan pilikkimään tuossa. Vähän väristellään. Ja sieltä. Heti. Kuule komijataan ahventa.
Oho. Oho. Mikäs perhana tilä nyt on? Hauki. Haaki pääsi ton takaasi. Ihan samalla lailla toimii tämä saira kuin talvellakin. Että siihen ottaa haaki ahve, kun haaki ottaa, josko haalle sattuu. Nyt! On! Komia ahve on tuossa. Kyllä tämä saira on vaan huippuvehe tässä. Ahvenen onginnassa niin kesällä kuin talvella. Pilikinnässä. Nyt sieltä on tuossa tulossa. Kuha! Kahtokke. Nyt tuli kuha, pikku kuha. Lasketaan kuhaa takaisin. Pidun uko ilma rupesi nousemaan tuohon ja kovaa vesisä, niin muutama sitä tuli. Ihan köllykkä. Köllykkä ahve ja en minä kerennyt olla tuossa kuin puoli tuntia. Sain minä tuosta ihan hyvät paistiahvenet ja elikkä menee pilikintä. Ja Mikado sairaalla ja tosiaan tätä pilikkisettiä saa vapoinen kilonne viehenne meiltä valaamis tehtynä. Kaikki painopiat ja kaikki kolme hart, kaikki on valaaminen. Ei muuta kuin kalastamaan. Mutta lopetellaan. Tämän jakson näihin kuvia tunnelmia. Tässä on vähän tämmöstä erilaista matskua taas ja laittaa seuraavassa videossa asiaan. One year is the fit. Spin Tube. Mikado.